Tultiin tänne Isojärven kansallispuistoon. Joo, kyllä. Tuossa eilen niin arvottiin, että mihin me oikein lähdetään. Meillä oli suunnitelmissa toinen paikka, mutta kun katsottiin noita sadeennusteita, niin näytti siltä, että täällä ei ehkä niin paljon sataisi kuin jossain toisessa paikassa. Niin päätettiin sitten tulla tänne Isojärven kansallispuistoon, joka oli noin 2 tunnin ajomatka, vähän reilu 2 tuntia tuolta Jokelasta tänne. Eli ei paha. Mutta aamupäivä meni pakkaillessa ja nyt on jo pitkällä iltapäivällä. Aika paljon täällä on autoja, että saa nähdä, onko täällä hirveän paljon ihmisiä myös maastossa. No niin, me ollaan täällä Heretyn parkkipaikalla ja tarkoitus olisi kiertää tässä tää Savottapolku, eli tää valkoinen reitti, mikä lähtee niinku tästä näin. Ja sitten täältä otetaan lisäksi myös Jätkän polku. Näin ja täältä sitten takaisin tätä toista reittiä. Ja yö ollaan nähtävästi täällä siis on Kalalahdessa. Katsotaan meneekö homma suunnitelman mukaan, mutta jotenkin tolla jo tulisi mentyä. Tällaisella maastolla tää alkaa tää reitti, tällaista perusmetsäpolkua. Vähän huonosti ehditty perehtymään etukäteen, mitä kaikkea täällä on odotettavissa, mutta sitten nähdään. No niin, päädyttiin kuitenkin lähteä vastapäivää sitä reittiä, kuten ehkä suositukset tuolla osoitti. Yhteensä pitäisi noin 20 kilometriä tulla kävelyä tän ja huomisen päivän aikana. Täällä on yllättävän lämmin keli. Heidikin otti jo takin pois. Mä vetelen tässä ihan teepaidalle. Harkitsin jopa, pitäisikö sortsit vaihtaa. Nyt on tällainen ihan kävelytiepolkupätkä. Mahtuu rinnakkain kulkee. Kyllä, mielenkiintoisia keloja pystyssä tuolla. Vähän niin kuin tuolla veden keskellä. Tää on tämmöisessä metsän reunassa. Tuolta tultiin. Ja tonne mennään. Kaunista on. Nyt me hukattiin vähän niin kuin merkit täällä. Seurattiin vaan polkuja, mutta merkkejä ei enää näykään. Nyt etsitään, että missä ne on. Tuolta löytyi, Heidi löysi alhaalta merkin. Eli oltiin harhauduttu väärille raiteille. Pitää olla tarkkana. Täältä järven perältä löytyy tämmönen niinku pato. Tää on ihan selkeästi tää vesi stopattu tähän näin. Onkohan se majavan tekosia? Tältä puolelta näkyy, tossa onkin vielä korkeampi tollanen. Tossa oli se äskeinen tuke. Täällä tosiaan taitaa asua majavia, kun ei ihmiset tollain noita puita katko. Täällä on tosi mielenkiintoisia näitä kaadettuja puita. Tossa noin iso tukki. Nähtävästi majavan kaatama ehkä. Kun tuolla on sitten tollanen koverrettu, joka on niinku kesken. Näkyykö sitä siinä? Tää on aika komeata taidetta tää. Työ on vähän kesken. Mihinkähän suuntaan tää kaatuu tästä. Poikettiin reitiltä vähän tänne Kuorejärven laavulle. Tästä välipalaa, oikeastaan vähän myöhäinen lounas meille. Niin tää oli hieno paikka tulla tähän hakemaan vähän energiaa ja jaloille pikkasen lepoa. Niin jaksaa taas. Käytiin syömässä makkarat Kuorejärvellä. Ja nyt jatketaan matkaan, kello on 5:30. Ja me ollaan ihan alkutaipaleella.
kaunista. Täällä on tämmösiä kaatuneita puita ja pystyssä olevia kuivuvia puita ja kaikenlaista. Täältä löytyy näitä ihania tupaksia tai mitä lienää onkaan. Nämä valkoiset pallerokukkaset. Niin, missäs nyt ollaan? Vahterjärvellä. Tultiin ihan lyhyt tauko tähän ennen kuin jatketaan sitten tonne Kalalahteen. Noniin, nyt yli ja alia, ei kun ali ja yli, voi hyvänen aika. Sellaista. Täällä on aika paljon mennyt puita poikki ja pinoon tänne siksakkiin. Jostain polku täällä menee keskellä. Siinä on paha paikka. No niin. Tosi vähän on enää jäljellä matkaa sinne majoituspaikkaan, mutta alkaa ripottelee vettä, niin suojataan nyt rinkat. Oho, alkaa tuntua kyllä jalossa näin kokemattomalle taas. Joo, itse ei tarvi vedeltä suojata, kun on ihan hiestä märkä, niin se on anyway vaatteet veden vaihtoa siellä. Sitten kun ollaan perillä. Vesi siellä lipattelee kivasti. Tuli taas puutiellä ja Ilari on nyt tuolla, kun se lähti tuolta ojan kautta ja sit sieltä ei oikein ehkä ihan pääsekään tai... Pääsi. Hyvä. Mun pitää vielä päättää, mistä mä menen. Vähän ripsuttaa vettä, mutta se ei haittaa. Löydettiin ihan kiva paikka, missä tämmöistä istumistilaakin. Tuolla on järvi. Nyt on hyvä fiilis, kun sain märät vaatteet vaihdettua kuivaamaan. Ihan kuivuttaa. Ai että tuntuu hyvältä. Yllätys, tämän Isojärven kansallispuiston kansalliseläin oli tämä majava. Mm-hmm. Löytyy tästä hienosta tuupihuivista. Kello on nyt jotain 8 ja täällä on ehkä semmonen reilu 10 astetta lämmintä. Ihan lämmin oli kyllä nukkua teltassa yö. Mulla oli sellainen pipo ja makupussi. Äsken tästä lensi 2 joutsenta ympyrää parikin kertaa. Tästä järven yli ja sitten tuolla metsän yläpuolella, mutta en kerennyt sitä kuvaamaan kunnolla. Taisi olla laulujoutsen ja tosi iso melu oli niillä mennessä. Viimeistään siihen heräsi, jos ei ollut aikaisemmin herännyt. No niin, aamu on mahtava ja meillä matka jatkuu täältä Kalalahdesta kohti Lortikkaa. Tuolla näin tää järvi ja laavua ja puuvarasto. Me lähdettiin nyt tänne Majava-kierrokselle, niin täällä on taas heti ensimmäisenä tällainen majavien rakentama iso pato. Ja se todella patoaa tuota vettä tonne korkeammalle. Olisi kiva nähdä Majava, mutta ne taitaa olla aika arvoja. Aika paljon tällaista perusmetsää täällä on reitillä. Ja toinen päivä alku oli tosi leveätä. Ekat 3 kilsaa oli selkeätä kävelyä ja sitten vähän kapeli on vähän menty ylös alas, mutta toistaiseksi vielä aika leveätä väylää.
ollaan tällä viimeisellä 3 kilometrin pätkällä Lordikalta tonne Herettyyn. Vielä jaksaa. Tuolla vasemmalla on tommonen mökki. On tarkoitus mennä pitää taukoa Lordikka-nimiseen paikkaan. Siinä syödään ruokaa. Se pitäisi olla jo aika lähellä. Pysähdyttiin tänne vähän lounasta nauttimaan. Ihanan aurinkoon paisteeseen. Linnut laulaa ja on kesä. Mielenkiintoinen paikka. Tämmönen silta täältä perähti eteen. Joo. Eli meidän lopullinen reitti nyt sitten olikin tällainen, että me lähdettiin tuota Heretystä kiertämään vastapäivää. Tuota Savottapolkua sitten tehtiin tämän poikkeama tuonne Kuorejärvelle. Siellä paisteltiin makkarat illalla ja sitten palattiin takas reitille. Sitten jatkettiin sieltä Savottapolkua tuohon Vahterjärvelle ja siitä vaihdettiin Jätkän polulle. Ja tuonne Kalalahdessa oltiin sitten yötä. Ja sieltä tänä aamuna siellä tämmöinen Majava polku, niin se, joka on osattu Jätkän polkua, se kierrettiin ja sitten palattiin vastapäivää tuolta Lordikan kautta tänne Herettyyn. Semmoinen reitti tuli. Joo. Ja mä sanoisin, että tästä reitistä nyt mielenkiintoisinta mulle ainakin oli nämä Majava-jutut täällä. Itse asiassa tämä Majava-polku oli tämmönen niinku helppokulkunen, eikä siellä mitään Majavaa näkynytkään, mutta täällä, tää alue oli todella täynnä Majavien töitä. Se oli mielenkiintoista. Ei nähty ketään duunissa siellä, mutta jälkiä oli siitä, että jotain on tehty. Että hampaat terävänä, siellä on puita katkottu. Kokonaisuudessaan tää tuntuu olevan oikein hyvä tällainen yhden yön reissupaikka. Tuosta niin kuin pääkaupunkiseudulta tai Jokelasta niin kuin me ollaan niin etäisyydellä. Ja varsinkin tässä meidän taas Lappiin ollaan lähdössä reilu kuukauden päästä, niin hyvää harjoitusta. Oli sopivasti ylä- ja alamäkiä täällä. Että kyllä tää ihan taas tauon jälkeen tuntui. Saatiin tsekattua, että välineet on kunnossa ja kroppa ei ole vielä, mutta ehkä tässä vielä ehtii vähän treenailemaan. Yes. Oli myös sellaista kivaa tasasta polkua välillä täällä, niin sai vähän chillata. Jes, mutta ei muuta kuin tästä on hyvä jatkaa.